Tänään kokkaillaan pitkästä aikaa. Tänään kokeillaan tehdä pinaattilettuja. Pinaattilettuihin tarvit tietenkin pinaattia. Mulla on tämmöstä tuoretta, mutta voit käyttää myös pakastettua. Kananmunia. Vehnäjauhoja. Maitoa. Suolaa ja voita. Vähän aikaa mä ensin kiehautan näitä mun pinaatinlehtiä. No niin, ensin mä oon sulattanut voin, joka rätisi tonne mikroon, jonka päällä tämä puhelin on. Sitten 3 kappaletta munia. Mä en todellakaan siis, tässä vaiheessa kerrottakoon, ole koskaan aikaisemmin tehnyt näitä itse. Niin katsotaan mitä tästä tulee. 3 munaa. Näin. Ja 1 kuori. Tule pois. Sitten puoli litraa maitoa. Käytetään laktoositonta. Minulle parempi. Aika hyvä. Ei sitä tarvitse muuten mittailla. Sitten vispilä käteen yhäpä. No ehkä ihan hyvät. Näistä tuli tämmöset. Mä siis ajattelin, että ne kypsyis vähän paremmin siis tuolla. No mikä se nyt on? Pannulla. Mutta nyt mä laitan noi siivilän läpi ja kylmää vettä niskaan, että mä pystyn käsittelemään kohta, joten nähdään kohta. Kolme. Okei. Okay. 3 desiä jauhoja siis. Yksi. Kaksi. Sekoitetaan välillä. Ja sitten oli vielä se 3. Olisi ihan hyvä muistaa. Hei, kumpi on parempi, mutta tämmönen kokkivideo, että mä oon tehnyt semmosia vaan, missä mä kuvaan ja mulla on siinä vaan musiikkia vai tämmönen video. Saa kertoa mielipiteensä. Tää nyt tuli tällä ihan hetken mielijohteesta. Noniin, nyt siellä on siis kananmunat, maito, jauhot. Laitoin nyt taas sulatetun voin. Mä laitoin 50 grammaa suunnilleen, tai 70 grammaa ehkä voita. Voisin laittaa kyllä suolakin tässä vaiheessa. Mulla on nyt tällä hetkellä tällaista Himalajan suolaa. Olen tykännyt tosi paljon. Saatiin sitä tuparilahjaksi. Oho, tää on aika klimppistä. Tulikohan näistä miten suolasia? Noin se haittaa. Teelusikka, mutta oli kyllä lähempänä ruokalusikka. Näin. Sitten pitäisi käydä pinaattiin kippuun. Nää valuu vettä. Nää näyttää tältä. Ja mä vähän näitä kastelin.
mä ajattelin, että mä vaan laitan tähän leikkuulaudalle, kuulkaa, ja rupean tekemään pientä silppua. Katsotaan sitten miltä se näyttää. No niin, näistä kannatti tosiaankin siis toi vesi puristaa pois. Ja mä vaan pilkoin sen tosi pieneksi. Tähän tietysti on tämmönen yksi iso mytty, kun tän puristi, niin. Let's see. Näyttää ainakin ihan superhyvälle. Katsotaanpas. Ettehän te mitään näe. Nyt te näette. Mä ajattelin kuitenkin, että jos mä antaisin tän turvota vähän aikaa. Tää vispilä on nyt tässä perkeleen pinaatissa. Joo. Ajattelin antaa tän turvota. En tiedä vielä minkä verran maltan, niin sit ruvetaan paistelemaan, katsotaan mitä tulee. No niin. 10 tai 15 minuuttia mä annoin tän olla. Tämähän ei ole siis mitään hirveän paksua, mutta en mä kyllä lettutaikinasta ikinä teekään mitään hirveän paksua. Joten ja mä nyt uskon, että nää tosi persilleen voi mennä. Mä kyllä paistan nää ihan voissa. Koska ei tarvii edes selittää. Otan 2 palaa, niin se on niin justiinsa. Onnistuin katkaisemaan ton pätkän äsken. Nää maistuu tosi hyvälle. Nää on aika suolasia, mutta ei liian suolasia ainakaan mun makuun. Aion tehdä uudestaan. En aio enää tuskin hirveän monta kertaa ostaa valmislettuja. Kiitos, katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Moikka!